lehdistötilaisuudessa Joonas Tanska IFK:lta ja Jyrki Aho Bluesilta. Joonas, aloitetaan sinusta kommentit tästä pelistä. No joo, kova taistelupeli niin kuin eilenkin ja mun silmään ihan alkua lukuottamatta oltiin vähän paremmin valmiita kuin eilen, mutta se ei nyt tänään riittänyt, että eilen pomppi varmaan meille aika lailla ja tänään se olisi pitänyt vielä kovemmalla duunilla ansaita sitten se onni. Et paikkojahan meillä oli tuossa jatkoaikaa myöten, saatiin niitä ylivoimia siihen, mutta jos sitä ei ratkaise, niin sitten se monesti käy, että se jää se palkinto saamatta. Mutta tiukat kaksi peliä, kova vastustaja vastassa ja siinä mielessä niin tämä oli meille hyvää harjoitusta kevättä ajatellen. Kiitoksia Jyrki, Blues kommentit. Niin, hyvää tasoisia pelejä ollut kyllä meillä HFK:n kanssa ja niin kuin oli nämäkin molemmat ottelut ja meiltä oli erittäin hyvä sisääntulo, oli niin kuin oikealla tyylillä tultiin ja oikeastaan jatkettiin vähän siitä mihin niin kuin eilen illalla jäätiin, vaikka eilen tuli tappio ja sitten oikeastaan siitä seuraavat puolitoista erää, niin kieltämättä HFK oli, tai oikeastaan erään verran siitä ensimmäisen erän puolesta välistä ja sinne toisen erän puoleen väliin, niin oli niin kuin siinä selän päällä ja me pikkasen päästettiin irti itteemme siitä pelistä siinä vaiheessa ja samalla tietysti vastustajalle, kun antaa sitä mahdollisuutta, niin HFK tuli sieltä hyvin. Sitten kuitenkin saatiin vielä sitä seuraavaa vaihdetta ja sitten tuo kolmas erä, ja sehän oli tuommoista taistelukiekkoa ihan totaalisesti, että voitettiin molemmat joukkueet voittaa aluetta ja koittaa pelata niin kuin fiksua jääkiekkoa. Ja sitten tuo alivoimalle pitää tietysti sanoa, että loistava alivoima tapot tuossa jatkoajalla, joka mahdollisti sen, että päästiin rankkareille ja arvokkaat kaksi pistettä sitten sieltä sitä kautta mukaan. Että kovia vääntöjä. Jos kollega sanoi tuossa noin, että nämä on niitä, mitkä kasvattaa ja mitkä tuo sitä oppia, niin kyllä mekin näistä molemmista otteluista niin aika lailla oppia ollaan taas jatkoon saatu. Kiitoksia. Onko toimittajilla kysymyksiä? Jatkoajan joukkueen rangaistuksesta kysymys. Sanoin sille, että sä oot vitsi. Elikkä se oli, ei olisi pitänyt sanoa mitään, niin onneksi jätkät hoiti alivoima hyvin. Ilmeisesti loukkaantui siitä niin kovasti, että antoi sitten vielä toisen tuommoisen jäähyn tuohon noin. Että tietysti voi miettiä sitä ensimmäistä jäähyä, että kun joku katsoo, niin mitä siinä tapahtui jo ennen sitä, kun se Simo, eli Liivikin maila osui siihen kasvoihin, niin siitä voi miettiä sitten kanssa, että mistä tuommoinen pikku tunnereaktio, että noinkin rumasti hänelle sanoi. Onko muita kysymyksiä? Kiitoksia. Päätetään tämä lehdistötilaisuus ja ottelutapahtuma tähän. Ensi viikon keskiviikkona jatketaan silloin kylässä Rauman Lukko.